No niin, moro taas kaikille. Tänään mä vastailen vähän tähän kysymyksiin. Mä oon nyt itse asiassa vähän kipeä ja mä ajattelin, että mä kuvaisin tätä videoa vasta sit, kun mä oon parantunut. Mut mä en oikeesti kauan tästä niinku menee vielä, niin mä nyt vaan kuvaan tän nytte. Mut pidemmittä puhetta, mennään kysymystä pari. MP Semin koristaidot. No siis... Kyllä mä oon nyt niinku paljon parempi. Mikä on video, mistä olet eniten ylpeä? Onko muuten vastannut tähän kysymykseen joskus? Mä en ole varma. Noi Try Not To Laugh-videot on tosi hauskaa, mutta mä en tiedä, voisiko mä niinku sanoa, että mä oon ylpeä niistä, koska periaatteessa mä oon tehnyt aika vähän duunia ite niiden eteen, koska niin suuri osa niistä videoista on niitä videoita, mitä me katsotaan niissä. Eli, you know, jonkun muun tekemiä. En mä tiedä, onko ylpeä oikea sana siihen, mutta jotkut GTA-videot on tosi hauskaa, etenkin noin kaksi viimeistä. Ja ne mä tiedän, kaikki on niinku parhaat palat videot, koska niihin on niinku koottu kaikki parhaat kohdat mun kaikista videoista. Niin niissä vähän niinku tiivistyy ne kaikki kohdat, mistä mä oon eniten ylpeä, mihin mä oon eniten tyytyväinen ja mitkä on mun niinku parhaita. Et kai voi sanoa, että parhaat palat videot ainakin. Paljon rahaa mennyt kasinolle. Jonkin verran. No ei nyt oikeesti mitään älyttömiä summia, koska on mennyt pari kertaa aina voitollekin. Ja nykyään menen sen aika niinku pienellä budjetilla tai ihan vaan niinku kaverien niinku messiin sinne, että mä en itse paljon siellä pelaile aina. Ootko sanonut ikinä turpaan? En itse asiassa, että mä en vaan oo niinku joutunut semmosiin tilanteisiin. Eli mulla on käynyt ihan hyvä tuuri ja tälleen. Mutta mä sanoisin myös, että mä osaan aika hyvin vältellä semmosiin tilanteita. Ja jos tulee semmonen tilanne, joka voisi jotenkin potentiaalisesti johtaa siihen, niinku no, tappeluun tai siihen mä saisin turpaan, niin en mä tiedä, onko mulla ollut hirveästi semmosia tapauksia. Ehkä jotain muutamia, mä vaan puhun itteni aina ulos niistä. Et en oo saanut turpaan. Ootko ikinä pelannut Overwatchia ja MP siitä? Nyt jumalauta sen MP kanssa. Joo, mä pelaan Overwatchia PC:llä ja se on oikeastaan niinku ainoa peli, mitä mä nykyään pelaan niinku aktiivisesti tai niinku paljon. Mä striimailen sitä aina välillä, että jos kiinnostaa, niin menkää seuraamaan Twitchissä, löytyy MiroTheGamer nimellä. Tio, Overwatch on kyllä hyvä peli. Mä en ole tehnyt sitä videota, koska mä en tiedä, että kiinnostaisi niinku niin monia. Kertokaa kommenteissa, että kiinnostaisiko teet nähdä Overwatch-videoita, niin ehkä mä teen. Voiko tehdä joskus in real life footage-video? Joo, varmaan tässä keväällä tai kesällä. Oli jo viime, you know, kesällä tarkoitus, mutta se vaan vähän jäi. Tuleeko koskaan olo, että et tiedä, onko se joku sun kaveri, vaan koska tube. Toi on varmasti tosi yleinen juttu niin kuin isoimpien tubettajien ja kunnon julkisten keskuudessa, mutta ei mulla niin kuin ole mitään tommosta. Kyllä mä niin kuin huomaan, että joku te kohtelee mua vähän eri tavalla kuin ennen, mutta sekin kyllä voi johtua siitä, että mä oon tosi erilainen tyyppi kuin ennen. Että se ei välttämättä niin kuin liity edes tähän tube-juttuun yhtään. Mutta en mä niin kuin mun oikeesti kavereista niin kuin epäile mitään, että ne jotenkin yrittäis hyväksikäyttää mun asemaa tai mitään, koska ne on ollut mun kavereita jo niin kuin ennen mitään tätä. Ja ei niillä olisi niin kuin mitään motiiveja siihen, että ei, en mieti tommosta. Miksei FIFA ole tullut? No joo, viime video oli FIFA, mutta yleisesti on kyllä tullut tehty tosi vähän nytte FIFA-videoita. Ja syy siihen on yksinkertaisesti se, että mä oon vaan kyllästynyt siihen peliin. Kuitenkin mä oon tehnyt niin paljon videoita Fifasta ja pelannut sitä peliä niin paljon jostain FIFA 12 saakka, niin kyllä se ei jossain vaiheessa olisi kyllästy. Ja en mä halua niinku vapaaehtoisesti tehdä jotain, mistä mä en nauti. Milloin aloit kuuntelemaan Logickia? Musta tuntuu, että mä kuulin Logickia ekan kerran joskus 2012, kun mun frendi näytti mulle jonkun Fatsaklanin videon. Ja se oli niinku tosi sattumaa, koska mua ei niinku kiinnostanut silloin yhtään niinku mitkä hiton trickshot monta kertaa tai mitkä tommoista. Se vaan sattui näyttää semmosen mulle. Ja siinä oli Logickin biisi, se Juice. Ei ole todellakaan mikään sen niin on, suosituin biisi. Mun mielestä oli joskus 2012, en mä varma. Logic ei ollut silloin mitenkään kuuluisa vielä. Ja en mäkään kuunnellut oikeastaan sitä sen enempää kuin sitä yhtä biisiä. Mut sit kun mä otin lukion, eli elokuussa 2014, niin mietin, mikä se on yksi hyvä biisi, joka on jossain Fatse-videossa. Mä etin sen biisin, menin katsoa enemmän sen musiikkia, herran jumala, että löytyi niin, niin hyvää settiä, ja oikeasti mulla on niinku... Mä niinku muistan niin hyvin ne hetket, kun mä kuuntelin eka kertaa niitä sen mixtapeja niinku oikeasti kunnolla. Mä muistan vaan, että niinku oli vielä silleen vähän kesä, just niinku vaihtamassa syksyyn, mutta oli tosi lämmin ja aurinkoinen sää, ja mä menin junalla johonkin, mä en muista mihin, ja mä ihan yksin siinä junassa kuuntelin vaan mun kuulokkeella.
jotain Logicin mixtapeja, mä olen silleen niinku fiilareissa. Ja tota, joo, et mä aloin kuuntelemaan sitä just ennen kuin sen eka albumi tuli, ja en mä tiedä, se on jotenkin niin siisti, että on päässyt olla niinku vähän niinku mukana siinä jo ennen kuin se sit tuli oikeesti silleen. Ne ei se vieläkään ole mikään niinku semmonen hittilista jäpä, mutta jona on kuitenkin semi tunnettu. Niin oli siisti olla jo mukana siinä silloin, kun se oli paljon vähemmän tunnettu. Ei nyt, en mä nyt ihan mikään niinku day one fan tietenkään ole, mutta kuitenkin, ja nykyään Logic on mun lemppari, tai ainakin yksi lemppari artisteista ihan niinku ylivoimaisesti. Mikä on pahin mokasi somessa, tää kanava? Okei, eli kumman mä valitsisin, että mä osaisin lentää vai hengittää veden alla? No kyllä mä nyt oikeesti haluaisin mieluummin lentää. Mä oon aika varma, että niinku 99% ihmistä haluaa mieluummin lentää, kun osaa hengittää veden alla. MP sun parisuhde tohtorista. Sä oot kyllä paras. Mikä on sun unelma-auto? Joku ihan helvetin nopea ja kallis ja hieno, et merkillä nyt ei ole niin väliä. Paras peli, mitä oot pelannut? No ainakin yksi, mikä tulee heti mieleen, on Witcher 3. Oikeesti Witcher 3 PC:llä oli varmaan yksi mun parhaimmista pelikokemuksista. Se näyttää niin hyvältä, se maailma on niin älyttömän iso, siinä on niin paljon tehtäviä. Se tarina on niin hyvä, siinä on niin paljon hahmoja ja niin paljon dialogia ja oikeesti niin paljon kaikkea ja herran jumala. Ja ne sivutehtävätkin, niiden sivutehtävien juonet on parempia kuin monien pelien ne pääjuonet, oikeesti. Ja ne DLC:t on niin hyviä, mä en oikeesti katunut yhtään, mä ostin ne, vaikka yleensä mä oon tosi DLC:n vastainen. Mut ne on niin hiton hyvät. Oikeesti siis Witcher 3 on se on niin hiton hyvä peli, ja sen jälkeen kaikki muut pelit tuntuu niin että se oikeesti on varmaan paras peli, mitä on pelannut. Mitä elokuvaa odotat eniten? Ehdottomasti Star Wars episode 8. Mikä olis maa, mihin haluaisit eniten mennä? Oikeesti mä haluaisin käydä niin monessa eri maassa, mutta mä nyt sanon pari, mikä tulee mieleen. Yhdysvallat, Kiina, Etelä-Korea ja Italia. Haluaisitko koiran? No joo, koirat on kyllä tosi kivoja. Siinä on vaan se ongelma, että mä oon vähän allerginen koirille, siis oikeesti tosi vähän, että kun mä pystyn aina ole koiran kanssa tälleen. Mä en tiedä, kuinka paljon vaikeampaa se olisi, jos oikeesti mä asuisin koiran kanssa. Että niin. Ja sit se, että ne vaatii tosi paljon huolenpitoa. Eli jos mä hommaan koiran, mä haluan varma siitä, että mä pystyn pitämään siitä huolta. Mut sit kun mä oon muuttanut omilleen ja kaikki on mallillaan, niin ehkä sitten. Tai sit mä hommaan kissan, että sekin voisi olla ihan hauska. Jos saisit päättää, missä asuisit, paljon sulla olisi rahaa, minkälainen maine sulla olisi ja muutenkin minkälainen elämäntilanne sulla olisi, niin minkälainen olisit. Mä olisin varmaan joku miljardööri, jota kaikki pitäisi hymyillä tyyppinä. Maksatko itse paljon sun arkiasioita? Maksan ruuat aina, kun mä saan jossain muualla kuin himassa. Maksan lähes kaikki mun vaatteet ja kaikki nää mun, missä nyt sanotaan, kaikki jutut, mitkä on ns. Tarpeettomia tai jota ostaa huvin vuoksi, pelit ja kaikki elektroniikka ja jos meillä on vaikka leffaa tai kaikki tämmöistä, niin kuin maksaa itse. Onko YouTube muuttanut sun elämää millään tavalla, tai onko se tuonut elämäänsä lisää sisältöä? No se onkin verran muuttanut ja kehittänyt mua ihmisenä, ja mä oon päässyt tekemään siistejä juttuja ja tapaamaan uusia ihmisiä, ja onhan tääkin kokemus silleen, että niin monet katsoo mun videoita, ja on semmoista tietynlaista julkisuutta, tai voiko sanoa julkisuutta? No, kai se voi sanoa. Että on se jonkin verran muuttanut mun elämää, että on yhtäkin tämmönen periaatteessa uusi harrastus mun elämässä, ja ihmiset tietää mut ja tunnistaa mua, et niin. Onko Slimmin hyvä? On. Ja viimeisenä, onko mä Niinan, eli Ink Aulin kanssa yhdessä? Ja tää juttu oikeesti lähti niin pahasti käsistä. Ink Aul, en mä voi smashaa nyt tätä, kun Miro on ottanut sen tohon tolleen. Ja miettikää, kaikki tää alkoi sit yhdestä videosta, missä oli mukana. Ja mä vielä sanoin sen kommenteissa, että ei, me ei olla yhdessä. Mut silti. Ja sitten tietenkin vettä oli lisännyt myllyyn se, että se oli jossain mun snapeissa ja yhdessä toisessa videossa. Mut silti, uskokaa tai älkää, me ei olla yhdessä. Me nähdään aika usein paljon enemmän, mitä näkyy jossain mun snapeissa. Mut silti, me ollaan vaan hyviä kavereita. That's it. Ja jonnekin mielessä mä valehtelen siitä, että me ollaan yhdessä. Miksi mä valehtelisin? Niin, mut joo, tää video oli tässä. Kiitos kysymyksistä. Mä pyytän sitä vähän lisää kysymyksiä IG:ssä, kun mä tein uuden Q&A:n. Jättäkää liike tällä videolla, jos tykkäsitte. Ja menkää teillä mun kanava, jos te oot tehnyt niin. Ja menkää tsekkaa mun somet. Ei siinä muuta. Se on moro.
supreme, stay clean. Triple beam, Liverpool dream. I'll be that. Catch a seat at all events, bent. Gats and holsters, girls on shoulders.